Nyt rupes seisoon. Lähdetään testailemaan. En oikein tiedä, miten tää toimii. Oi. Taikaa tästä, koitetaan, että mitä tapahtuu, mitä meille käy. Vittu, tää yhdellä kädellä onnistu, saatana. Tuntuu, että veri lähtis kiertään ja tuntuu semmonen rentoutuva olo. Kun meikämäinen pumppaa tässä menemään niinku sitä joku seksiliike. Tää ei oikein lennä kunnolla tonne pitkälle. Painetta oli, että lähtee. Painetta oli aika mukavasti oli painetta, tuli suoraan käsille, se paine tuli suoraan käsille. Kylläpäs sitä tuli käsille, sitä painetta sieltä. Se aikaisemmin tehnyt, niin tää voi tuntua aluksi vähän semmoiselta aika häijöltä tunne, mutta sitten tähän tottuu, kun tän testaa, niin tätä kannattaa yleensä testatakin tällaista. Niin annan itse tällaiselle 4/5.